Moikka taas YouTube. Täällä ollaan tota noin. Joo Alex, mä niin uusien kalojen esittelyvideon parissa. Ja täällä ne on. Täällä on pikku ahveni ja täällä on myös Jarskomaster 5. Siellä ne uiskentelee. Ne tuossa on kaksi pientä haukea ja loput ovat pieniä ahvenia ja tämä on näille tuleva koti noille minun kaloilleni koska se vielä isompi lasipurkki niin mitä minä vielä yhdessä muissakin videoissa olen kokeillut, niin se on vähän liian pieni, voi olla muilla kaloilla. Ja niin. Tässä on minun pienipäni kalan ja tämä on noin näille tuleva koti. Ja ainakin nyt tuon verran niitä pitää olla vettä, ettei noin hauet hyppää. Siellä on myös tiedoksi haukio. Niin kaksi. Ja tuolla on toi saavi. Näitä mitkä ovat haukea, mitkä ahvenia. Toi tuossa, noin vaan tuossa. Ja tuossa on haukea ja noin loput ovat tuolla ahvenia. Niin. No, tuolla on kiveä ja muuta ja minä nyt lasken ne tuohon saaviin. Ja myöskin sitten pitää katsoa tätä pienempi lumpeelehtikin ja tää lumpeelehti on tänne. Ja minä lasken nää. Tää on aika paljon nyt tietoköitä tiedoksi. Aika kuuma täällä päivä. Täällä on pinkä sevänin, pitää oikealla tavalla yrittää koskea. Tässä on ahven. Katsotaan niin. Sitten kun... Tässä on toinen. Tää on vielä pienempi. Täällä on lisää vaan. Mutta oot haavillakin tiedoksi. Väillä isojakin ahvenia on myös, mutta... Ne ei ole liian helppoa ne kalat saada haavilla. Näitä on yhteensä varmaan 11 näitä kaikkia kaloja, kun nämä kaikki lasketaan yhteen. Niin. Otetaan tuolla suuri. Täällä on nyt nää hauet. Tää hauki on tän näköinen. Katsotaan sitten kun... Tää on tän näköinen, saman näköinen. Ja nyt minä kaadan nämä kaikki tänne takaisin tänne saaviin. Mistä nää olikin, mutta tää on vaan sitä varten. Tää on mulla tää uusi purkki, että tässä minulla sattuu tulemaan sille kolme eri kokoisia kaloja, niin tämä on sitten niitä pienimpiä kaloja varten. Ja tuo lumpeelehteiden päälle meni vähän kiviä. Niin. Sauki on mennyt tuohon päälle. Ja. Tykätkää tästä YouTube-videosta siitä tykkäysnapista. Ja laittakaa kommenttia alas kommenttiboksiin. Ja jos mun eli Arskumaster 5 ja Joe Alexmanin kanavien sisältö kiinnostaa. Ja mulla on siellä mun kanavassa siellä soittolistat, niin siellä on soittolistoja niistä mun videoista ja myöskin descriptionissa lukee, mistä mä teen videoita siitä sisällöstä. Eikä jos sisältö kiinnostaa, mitä mä juuri äsken sanoin, niin tilatkaa
Arsko Master 5, Joe Alex Manin ja Mr. James 069 YouTube-kanava, jota se on se saa. Moro!